Mitäs ne pidetään ne ketjut kunnossa? No, ensin ne pitäisi aina puhdistaa. Joo. Eli riippuen kuinka paljon ajat, niin sitten ainakin semmoinen kerran kuussa, jos ajat joka päivä, niin sitten kerran kuussa olisi vähintään hyvä. Mutta okay. Jos on kelejä, huonoja kelejä ja paljon hiekkakelejä ajat, vaikka hiekkatietä paljon, niin kyllähän sen huomaa myös sitten ajossakin, sitä rahinaa alkaa esimerkiksi kuulumaan ja näkee, niin sitten puhistella. Niin tässä on esimerkiksi tämmöistä ketjupuhistamista ainetta. Ja pyörähuoltoliikkeet myy niitä. Ja kannattaa siis nimenomaan käyttää pyörälle soveltuvaa. Okay. Soveltuvaa, että perus sellaista astianpesuainetta ei suositelta kuitenkaan tähän. Ja näitä on erilaisia semmoisia ympäristöystävällisempiäkin olemassa. Ne on kuulma vielä tässä vaiheessa hinnaltaan semmoisia, että pyörähuoltoliikkeet ei ole ottanut valikoimiin, koska kuluttajat on jättänyt ne hyllyyn, että katsonut sitä hintaa, mutta on saatavilla. Ja pyörähuoltoliikkeet kyllä mielellään kertoo myös niitä merkkejä, vaikka heille itsellänsä olisi saatavilla. Että kannattaa kysyä ammattilaiselta, jos haluaa semmoista, koska näet, tässä on toi vaarallisen jätteen merkki. Niin sitten kun siinä käytetään siinä huoltotoimenpiteessä näitä rättejä ja muita, niin nehän on sitten vaarallista jätettä sen jälkeen. Okay. Eli kannattaa kotona kerätä varmaan kaiken näköistä muutakin, mitä kotona sitten kertyy erilaisia siihen kategoriaan, niin sitten laittaa ne rätit talteen. Okay. Talteen ja hävittää sitten asianmukaisesti kanssa. Okei. Okay. Minkälaisia niitä öljyjä sitten on? No, niitäkin on ihan pyörälle sopivia. Ruokaöljy ei kuulemma käy. Että ei sitä, mutta tässä on esimerkiksi kahta tällaista. Toinen on vähän märempiä olosuhteisiin ja toinen kuivempia olosuhteisiin. Joo. Mutta on myös sitten niitä, että ihan semmoinen yleinen, että tämä käy kaikkiin. Joo. Kaikkiin, että se nyt sattuu meillä onneksi olemaan tämmöistä kahta erilaista. Joo. Ja sitten sä tarvit rätin. No niin. No, kuinka paljon öljyä pitää laittaa mun ketjuihin? Ei liikaa. Okay. Eli se ei saa tippua. Joo. Mutta katsotaan tuossa tehdään, että miten se oikein sitten onnistuu se. Okay. Onnistuu se. Mutta että liikaa ei, koska sitten se öljy taas alkaa kerätä sinne myös enemmän sitä. Sama se, että pitää laittaa puhtaan ketjun päälle, ensin puhistaa, sitten öljytä. Joo. Niin se pysyy puhtaampana. Ja sitten kun se ei ole liian tahmanen, liian öljyinen, niin sitten se myös sen jälkeen pysyy paremmin puhtaampana ja se ketjukin pysyy joustavampana sitten siinä. Okei, okay. Noin. Sitten voidaan katsoa, että miten ne tehdään. No. Tässä on, tää on aika hyvä tämmöinen, kun tää on verhoista leikattu, niin tässähän voi käyttää montaa palaa kerralla. Ja tuolla vielä oikein lattian suojaksikin. Tuo niin, siinä on siis se puhdistusaine. Joo. Niin sitä vaan sitten teet, kun sä laitat käden tähän ja sitten suihkautat silloin, kun sulla on se rätti siinä alla. Okei. Okay. Niin sit sä saat sitä tähän ketjuun. Eli silloin kun erityisesti kun ei jalkajarruja, niin ei tarvii sellaista huoltotelinettäkään, koska näähän pyörii sitten itsekseen. Sitten kun sä näet, että täällä on nämä vaihderataisto, kannattaa käydä läpi sillä tavalla, että sä vaihdat nuo vaihteet, että sitten myös se puhdistusaine ja kaikki öljykin sitten, kun öljyä laittaa, niin se menee sitten myös niihin rattaisiin siellä. Mutta ei se tämän kummasempaa ole sitten toi puhistaminen kanssa sitten, että käy läpi sitä ketjua ja sitten niin kauan kun se on puhdas. Okay. Puhdas sitten, että kyllä sä huomaat, että onko siellä sellaisia, niin kuin näet tässä nyt, että ei täällä ole välissä enää mitään. Jos sulla sattuisi olemaan semmoinen ketju, missä on lukko, eli jotkut ketjut saa avattua lukolla ja sitten kokonaan irti, niin sitten ne voi vaan pestä. Okay, sitten se on niin kuin, että sen pystyy ottamaan jo irti ja sitten on myös ketjupesureita ja muita tämmöisiä, mutta nämä on ihan kätsä tässä. Ja okay. Samalla tavalla sitten, kun sitä ruvetaan sitä öljyä, kun laitetaan, niin ihan sama tekniikka. Okei. Okay. Okay. Ja sitten se, että se on notkea ja ei just se, että se ei saa tippua se. Tippua tämä ketju sitä öljyä. Okei. Okay. Että nämä on nyt aika kivassa hapessa. Joo. Yeah. Noi, ne on tämmöiset joustavat ja sopivasti tarttuu tälleen käsiinkin. No niin.